Ootko koskaan miettinyt, millaista oli toisen maailmansodan pommikoneen sisällä? Kurkataanpa. Toisen maailmansodan pommikoneet olivat taivaan jättiläisiä, ja niissä oli paljon hienoa tekniikkaa. Näillä lentävillä jättiläisillä oli voimakkaat moottorit, yleensä 4, jotta ne pystyivät kantamaan suuria lasteja. Miehistöllä oli omat tehtävänsä, oli lentäjä, perämies, pommittaja, suunnistaja ja ampujat. Jokaisella oli oma paikkansa koneessa. Pommittaja istui koneen nokassa, tähtäsi ja pudotti pommit tarkasti. Ampujat olivat eri paikoissa koneessa, suojelemassa pommikonetta joka suunnasta. Suunnistaja suunnitteli lentoreitin, kun taas lentäjä ja perämies pitivät huolen, että kone pysyi ilmassa. Jokaisen työ oli tosi tärkeää, että tehtävä onnistui, eikö?